No niin, okei. Hyvää päivää, täytti tosimotterit siellä. Minä olen Martoksen tappaja ja haluan ilmoittaa, että Martos on virallisesti tapattu ja viety hyvintään kiertotapulaan taatopaikalle. Heitin hänen ruumiinsa, myrkytin hänet ja haluan kertoa sen, että minä varastin tolumainoksen Tampereen tassataapista perkele. Vetoin ja laitoin sen YouTubeen, niin YouTubeen laitoin, että varastin tolumainoksen. Varastin tolumainoksen ja sain sen. Varastin sen ja sain Martukselle tostettua. Nyt ei löydä enää Martus Hyytistä. Tolumainos on YouTubessa ja se on minun ansiota, että tolumainos on viimein YouTubessa. Sainpas että terveisin vaan täytti tosimotterit. Okei. Haluan ilmoittaa teille semmosen jutun. Että minä tappasin Martuksen ja vein hänet hyvintään taatopaikalle. Vein ja sain tolumainoksen varastettua viimeinkin. Varastettua sen tolumainoksen ja laitettua YouTubeen. Raudu vaan. Vihdoin olen saanut sen tolumainoksen YouTubeen. Ja nyt Martuskin on tuollut jonnekin taatopaikalle. Pöytään. Martus on napattu ja heitetty hyvin täällä. Että olen hänen titnappaajansa. Aivan. Ihanaa. Sä oot ehtinyt jo siivota. Vasta pesty, mutta ei kuitenkaan puhdas. Okei, hyvää iltaa Snapchatti. Nyt mä haluan teille kertoa semmosen jutun, minkä takia mä halusin tehdä tommosen jutun, mutta mä sitä mut on tapattu. Tosta mä halusin sen ihan sen takia vaan tehdä, tosta mä en jotenkin saanut enää taupunilla olla niin rauhassa en saanut olla, niin mä jotenkin ajattelin, että mä niin lavastan mun oman tuolemani ja silleen, joten että tetsin tommoset, että joku olisi niinku titnapannut mut John Deerellä töytärimäärä ja sitten ei oo oikeesti mitään niinku titnappajaa edes niinku ollut vaan minä laitoin sen Snapchatti, niin sen takia tosta niitä faneja rupes olemaan niin jotapaitassa ja mä en enää niinku jatsanut sitä, niin mä rupesin sit niinku miettimään, että miten mä niistä niinku pääsisin jotenkin eroon silleen näistä mun seuraajista. Ja sitten mä ajattelin, että mä tetsin tommosen muutamas niinku semmosen titnappaustoon, että mut ois titnapattu töytärimäätä olisi napattu ja viety jonnettiin vienyt, että mä yritin niin faneista päästä eroon. Tosta kun niitä oli niin paljon silleen, että mä en enää niin jatsanut ja senhän takia mä jointin vähän liikaa alkoholia aina välillä tuosta se oli niin rastaista olla fanien kanssa ja mä voin kertoa nyt sen tolumainosjutun, mitä se nyt on, niin että te haluatte nyt kuitenkin tietää sen. Mutta tosiaan mä haluan nyt kertoa sen, että minä latasin sen tolumainoksen YouTubeen, laitoin sen. Tavallaan työllä mä sen löysin, mutta minä sen oikeasti laitoin, että ei se tappaa ja tosta ei ollut mitään titnappaa ja oikeasti niin olemassa tosta. Mä niin oikeesti halusin liitattiin viina-asiat ja toi tuli niin se asiat on faniittiselle aina niin maheita yhteistuvia ja
sitten tuli Liita Aaltolia, niin se oli niin mukavaa fanien tämän, mutta sitten rupesi niin se, että halusi niin rauhassa olla, niin sitten ei ollut tää yksityiselämää, niin mä ajattelin, että mun on pattiotelin mun tuoleman lavasta, että mä joskus niin tulisin ja tertoisin taitaa ja pyytäisin anteeksi teitä. Eli nyt olisi kyllä todella mukava, että sä kävisit siellä tilaamassa, tyttäämässä, kommentoimassa siitä mainoksesta. Tosta mä oon siihen nähnyt kuitenkin niin hirveästi aitaa ja mä oon kuitenkin niin pyytää anteeksi, että mä tommosen tatuamisen tein, mutta yritetään niin tajuta, että koska ei tää julkisuus on mitään mulle tai mitään ollut mitään helppoa. Silleen, että jos taitte tilaiset tyttäis sen siitä videosta ja se, että naava millä mä sen laitoin, niin tuitetin ootte halunnut sitä tuitetin nähdä, että osa mun seuraajista on sitä halunnut nähdä, että että työhän mä ja ymmärrän se, että jos haluaa olla vastaamaan tuolle